Minä olen Omar Sari ja muutin Suomeen 5,5 vuotta sitten. Mä oon ihan niin kuin alun perin Somaliasta kotoisin ja kun tulin Suomeen, niin kuin aloitin ihan täysin nollasta. Kun sä tulit Suomeen, niin sä aloitit suomen kielen opiskelut. Niin. Ja kuinka kauan sä oot opiskellut suomen kielen? Niin, olen kuitenkin käynyt niin kuin kotoutumiskoulutuksessa, että Kemissä ja se oli ihan niin kuin melkein vuoden olen kuitenkin, että kielen opiskelu niin kuin on joskus hauskaa, joskus on vaikeaa, joskus on helppoa. Kuitenkin niin kuin riippuu ihmisestä ja kuinka niin kuin haluat opiskella. Itse voin sanoa, että mä olin niin kuin oppimishaluinen henkilö, joka niin kuin haluaa oppia ainakin niin kuin lisää ja uutta asiaa. Jatkoitko sitten vielä suomen kielen opiskelua vai haitko sen jälkeen jo Latvialle? Mä oon kyllä heti niin kuin hakisin kuitenkin niin kuin ammattiläppien niin kuin opiskelun, että ainakin niin kuin tehdään niin kuin semmoinen. Niin kuin, mä oon kuitenkin niin kuin kotoutumiskoulutuksessa niin kuin aamulla ja iltapäivällä olin kuitenkin niin kuin Kemin lusion lukion kuitenkin semmoinen niin kuin peruskoulun oppiaineitakin on niistä käynyt. Niin kuin kesti 2 vuotta. Okay. Ja sitten niin kuin olen valmistunut koulua ja sain niin kuin päätötodistuksen. Heti niin kuin samana aikana niin kuin olen kuitenkin hakenut että ammattiläppien opiskeluun. Kyllä. Lähihoitajan koulutus on se ja niin kuin pääsykoe oli vähän niin kuin hirveä vaikea. Minä olen ainoa joku niin kuin maahanmuuttaja, joka on ollut niin kuin silloin niin kuin kokeessa ja kyllä. Ja jännitti aika paljon ja sain kuitenkin opiskelupaikan ammattiläppiästä. Että ylpeä niin kuin itselleni, että olen vähän niin kuin tehnyt ihan tosi kova työtä. Todellakin. Ja lähihoitajan opinnoissa täytyy kuitenkin osata suomea. Aivan. Aivan. Ilman suomen kieltä et pärjää mitään. Entäs sitten Lappialla lähihoitajan opinnoissa? Mistä olet siellä tykännyt kaikista eniten? Niin, asia on se, että kuitenkin niin kuin harjoittelu on se, mitä olen oikeasti niin kuin tykännyt niin kuin todella paljon. Paikka oli kuitenkin Mollarin rannan päiväkoti on se, mitä olen ollut jo. Missä minä olen ollut silloin niin ohjaaja, joka on ollut ihan niin kuin työpaikalla. Ja opettajat olivat niin kuin erittäin hyviä ihmisiä, auttoivat niin kuin mua todella paljon. Ja miten löysit töitä? Ainakin sanotaan, että Suomessa niin kuin työpaikan saaminen on erittäin vaikeaa. Mä oon käynyt ihan niin kuin melkein koko, niin kuin joka toimisto Kimissä, että olen sanonut, että niin kuin minä osaan tällä hetkellä vähän suomea. Ja voinko saada kuitenkin niin kuin keikkatyötä, että semmoinen kuin jos tarvittaisiin jotain niin kuin semmoisia niin kuin työtä, totta kai minä tulin, mä olen ihan valmis niin kuin tekemään sitten, että vaikkapa koulu on keskenkin. Koulu on niin kuin ammattikoulussa olen kuitenkin ja mä olen niin kuin soittanut tällä hetkellä työpaikan johtaja ja kerroin, että 8 kuukautta määräaikaisen työpaikan niin kuin pakolaisohjaajana. Onnistuuko, löytyykö sellaista niin kuin juttu? Totta kai on sanottu, että sä oot ihan opiskelija, et ole vielä koulu valmis. Ja miten jaksaa tehdä niin kuin työtä sitten, että mä oon käynyt takaisin kouluun ja keskustelin opettajan kanssa, niin opettajien kanssa kaikki niin kuin, ja niin kuin kerroin, että minun, mitä mä haluan ja mitä mun pitää tehdä niin kuin semmoista. Niin kuin, totta kai opettaja sanoi, että niin kuin, sinun on oikeus 24 kuukautta tekemässä työtä ja sitten niin kuin, sen jälkeen voit jatkaa sinun opiskelun. Kyllä. Ja just tulin takaisin niin kuin työpaikan niin kuin työnantajalle ja kerroin, että mikä siihen on sitten. Totta kai niin kuin, sitten saatu. Ja 8 kuukautta sitten niin kuin, työ muuttui kuitenkin niin kuin vakinaiseksi. Mä olen tällä hetkellä minun vakinainen työpaikka. Olen vuoden töissä ja sitten niin kuin mietin, että mitä sitten mun pitää tehdä. Niin kuin, koulu on ihan pahasti kesken. Työ maistuu aivan ihan hyvältä ja työkaverit oikeasti niin kuin kertoivat minulle, että niin kuin ammattiläppiästä löytyy että niin kuin mahdollisuus, että opiskelu ja työ yhtä aikaa. Henkilö, joka niin kuin antaa mulle vastauksia, käynyt koulua ja just sanottiin, että tulet kouluun niin kuin kerran vai niin kuin 2 vai 3 kertaa kuukaudessa ja muut sinä teet sinun tehtävät ja niin kuin käytännön sinä teet työpaikassa ihan niin kuin oppisopimuksella. Se on aivan ihan niin kuin upea. Todella ihan upea. Mä oon ylpeä oikeasti siitä, että niin kuin ammattiläppiästä tästä asiasta. Minkälaisia niin tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Tällä hetkellä kaikki on ihan aivan todella
todella mukavasti menee tällä hetkellä. Ja en tiedä niin kuin pitkä tulevaisuus, mitä sitten tapahtuu. Mieli voi muuttaa, ja, mutta tällä hetkellä niin kuin työt ja verot maksetaan. Ja sitten, että ihan mietitään kuitenkin niin kuin positiivisesti. Ei mitään muuta. Tulevaisuus on se näin. Sulla on mennyt kyllä tähän asti todella hyvin. Kiitos ja kaikille niin kuin opettajille ja kaikille niin kuin työnantajille, jotka niin kuin yrittää antaa niin kuin ulkomaalaisille niin kuin työtä. Ja minä oikeasti niin kuin kiitän kaikille ihmisille, jotka niin kuin positiivisesti niin kuin miettii koko ajan. Niin semmoista. Se on ihan erittäin tärkeä, että ainakin tehdään ihan rohkeasti työtä. Että, ja rakennetaan kuitenkin yhteiskuntaan, että tärkeä asia on se, että niin kuin, miten pääset niin kuin yhteiskuntaan ja millä niin kuin pärjät ja semmoisia.